Moikka. Tänään tämmönen tilannepäivitysvideo, jossa mä nyt ajattelin, että kun mä nyt aiemmin kerroin, että mä olin käynyt juttelemassa tuolla transpolilla ja sitten hormonipolilla näistä transjutuista, niin no nyt siis, no joo, niin, tänään mä kävin sitten Taussissa tuolla Tampereen transpolilla, kun tää Suomella translaki on siis semmoinen, että niin kun, jotta sulle voidaan ruveta tekemään muutoksia, varsinkin noita juridisia muutoksia ja tämmöisiä, niin lain mukaan siihen niin kun vaaditaan kahden eri transpolin lausunto, niin pääsin vasta nytten niin tonne Tampereen poliklinikalle, että aiemmin on siis ollut Helsingissä. Ja mitä tässä mun nyt niin kuin detransitioprosessissa on nyt tapahtunut viime aikoina, niin mulla siis aloitettiin estrogeenihormonit. Ja nyt mä en edes muista, että koska se oli. Oliko se nyt loppukeväästä vai alkukesästä vai mistä se nyt oli. Niin mulla niin kuin otettiin siis aika laajat verikokeet, missä ilmeni asioita. Niin päädyttiin sitten, kun noiden gynekologien kanssa jutskailtiin niin kuin mun fyysisestä terveydentilasta, niin päädyttiin sitten siihen ratkaisuun, että aloitettiin siis toi estrogeenilääkitys, koska mulla siis keho ei tuota enää niin mitään hormonia. Niin aloitettiin se estrogeenihoito, ja se on siis semmoinen hyvin huomaamaton pieni laastari, joka laitetaan iholle. Sitä pitää vaihtaa 2 kertaa viikossa, ja siitä on olemassa 3 eri vahvuutta, niin mulla on se kaikista miedoin, mutta se riitti siihen, että multa katosi noi kuumat aallot kokonaan, mikä siis helpotti aika paljon mun niinku semmoista fyysistä olotilaa, koska siis se semmoinen niinku, no kuumat aallot tuntuu ihan tosi ikävältä, ne ei ole yhtään miellyttävää, ja sit mä sain semmosia ihan niinku randomeita hikoiluja, niinku kylmäämiskohtauksia, jotka saattoi vaihdella ihan niinku näin, se, varsinkin kun yritti nukkua, niin se oli tosi ärsyttävää, kun välillä niin kuin palelet ja välillä hikoilet ja välillä palelet ja välillä hikoilet ja tämmöistä. Niin tämä tämmöinen niin katosi kokonaan niin pelkästään niillä laastareilla, mikä oli ihan kiva. Ja nyt sitten mä aiemmin kun mä aloitin tuolla Helsingin transpolilla nyt sitten tämän niin kuin juridisen takaisinmuutoksen, että mullahan on siis yhä edelleenkin niin miehen paperit, mulla on miehen virallinen nimi. Ja mulla on miehen henkilötunnus, niin mä halusin vaihtaa niin takaisin nyt niin mun alkuperäisiin tietoihin, niin siihen nyt sitten käynnistettiin tämmönen niin kuin uusi vähän niin kuin transprosessi, että ne niin kuin lääkärit ei vaan antanut mun vaan niin kuin sanoa, että moi, että mä haluan vaihtaa takaisin, vaan nyt niin kuin, siis, että mun piti käydä niin kuin, vähän niin kuin periaatteessa uudet transtutkimukset, jossa nyt sitten kartoitettiin psykologien ja psykiatrien kanssa tämmöistä niin kuin yleistä mielenterveystilaa ja tämmöistä. Niin Helsingissä se saatiin päätökseen jo silloin keväällä. Ja sain sieltä siis semmoiset viralliset dokumentit, joilla mä pystyin niin kuin vaihtaa nimen ja tällaista. Mutta jotta mä saan niin kuin itteni juridisesti naiseksi, niin mä tarviin ne paperit myös Tampereelta. Ja tänään mä nyt siis kävin siellä, mutta mä en tiedä, että koska mä nyt tämän videon postaan, koska mä nyt jaksan postaa tämän. Että tää siis tulee nyt myöhässä. Niin. Nää lääkärit molemmilla transpoleilla niin otti mut niin kuin todella vakavasti. Et siis mut on otettu kaikkialla hyvin vakavasti. Ja molemmilla poleilla niin noi ylilääkärit on niinku pahoitellut nytten tätä tilannetta, ja että he on niinku myöntänyt, että tässä on niinku käynyt hoitovirhe ja tämmöistä. Mutta tietenkään tuommoinen ei nyt auta mua yhtään enää tässä kohtaa, että se, että ihmiset pahoittelee, niin se ei niinku saa takaisin sitä, että miten on leikattu pois. Ja mun ei tarvinnut siellä Tampereella tänään niin kuin kauheasti selitellään sitten yhtään mitään, niin ne sanoi, että he kirjoittaa ne dokumentit, joilla mä saan nyt itteni sitten
vihdosta viimein niin juridisesti takaisin naiseksi. Ja siinä nyt kestää kuulemma pari päivää, kun mä saan ne dokumentit, että ne tulee niin kuin postissa. Ja sen jälkeen mä voin mennä niiden dokumenttien kanssa maistraattiin, missä sitten käynnistetään sitten tämä juridinen prosessi, johon sitten menee oma aikansa. Mutta mä en tiedä, että voinko mä saada sen mun alkuperäisen henkilötunnuksen takaisin vai niin kuin antaako ne uuden, joka sitten vaan on niin kuin naisen. Mutta sitten tämä homma oli vähän niin kuin tässä, että sitten mä niin kuin jään ikuisesti tämmöiseksi epämääräiseksi naiseksi, keneltä puuttuu ruumiinosia. Ja jotenkin aina kun mä rupean käymään näitä ajatuksia ja näitä asioita läpi, niin mä jotenkin aina yllätyn siitä, että miten niin kuin raskasta tämä sitten kuitenkin on. Koska siis tämähän niin kuin ei ole pelkästään psyykkistä, vaan tämä on myös fyysistä. Että niin kuin mä tunnen mun koko kehossa, että miten niin kuin mun keho on tosi semmoisella syvällä tavalla rikki. Ja sitten se tietoisuus siitä, että tämä on niin kuin parantumatonta. Että mulla on siis tosi paljon myös kaiken näköisiä fyysisiä oireita. Että ei pelkästään psyykkisiä, vaan myös fyysisiä. Ja mä oon alkanut nyt niin kuin ihan viime aikoina miettimään sitä, että niin kuin musta tuntuu, että mä oon jollakin niin kuin tosi syvällä tasolla. Niin tosi sairas. Ja mä en niin kuin tiedä, että mikä oikeastaan nyt liittyy mihinkin. Että siis musta tuntuu, että viime vuonna, kun mulle tapahtui tosi paljon ikäviä asioita, että ei pelkästään nyt tämä detransitio ja siihen liittyvä tämä kaikki tietoisuus, vaan mulla oli myös ihan kauhea ihmissuhde. Ja jouduin erään uskonnon uhriksi, mikä niin kuin murskasi mut ihan kokonaan. Ja nyt näistä kolmesta asiasta tämä detransitio on kaikkein vähäisin. Eli nyt kaikkien näiden kolmen asian niin yhteissummana. Musta tuntui viime vuonna, että niin kuin pelkästään niin kuin viime vuoden aikana mä vanhenin 20 vuotta. Ja musta on tuntunut jo pitkään siltä, että niin kuin mun koko kehosta on vaan niin kuin imetty kaikki voima pois. Ja että mun koko elämän voima on kadonnut. Nyt jotenkin mitä enemmän aikaa kuluu, niin jotenkin siitä selvemmäksi se tulee. Koska mä oon jotenkin koko ajan sitten yrittänyt olla optimistinen. Yrittänyt ajatella, että tää niin kuin menee pois. Mut kun se ei mene pois. Mä nyt puhun mun aiemmalla videolla siitä, että miten niin kuin mä oon vaan ollut viime aikoina niin hirvittävän väsynyt, että mä en jaksa vastata edes ihmisten sähköposteihin, vaikka ne olisi tosi hyviä sähköposteja. Mä saatan lukea ne monta kertaa, mä saatan ajatella niitä tosi paljon, mutta sit mä jotenkin vaan saan vastattua niihin, niin se johtuu siitä, koska mä oon ihan oikeasti tosi väsynyt. Ja mä oon niin kuin ajatellut, että tää ei ole niin kuin enää mitään normaalia väsymystä, vaan että tässä on todennäköisesti taustalla joku sairaus. Ja mä en tiedä, että missä määrin tämä nyt liittyy tähän, niin, tähän transverseilyyn, koska oikeasti siis nämä vaikutukset, mitä näillä kaikilla hormonihoidoilla ja leikkauksilla ja tämmöisillä, että mikä vaikutus niillä on ollut mun kehoon, niin musta tuntuu, että niin kun niillä on paljon isompi vaikutus kuin mitä mä itse edes ymmärrän. Ja että siitä nyt on sitten seurannut kaikkea sitten ylimääräistä. Mutta sitten tässä on ollut myös aivan eeppistä henkistä kuormitusta. Et mun kaveri sanoi, että tosi monet mun oireet saattaa olla myös niin kuin psykosomaattisia, mutta kun mä en tiedä. Varmaan osa onkin. Mutta sitten kun ne ei vaan mene pois, ne oireet, että nyt niin kuin tässä on kulunut niin kuin kuukausia, kun mä oon vaan yrittänyt parantua asioista,
ja mä en vaan parane. Että mulla oli eilen ihan erityisen huono päivä semmoisessa fyysisessä mielessä. Että mä olin siis niin väsynyt, että vaikka mä nukuin niin kuin pitkään, ja siis mä oon tällä hetkellä mun kaverin kämpässä, ja mun kaveri on sanonut, että mä kuulemma nukun todella sikeästi, että hän kuulemma aina välillä yöllä nousee ylös ja menee juomaan tai jotain, niin sit hän kuulemma aina välillä pysähtyy niin kuin tarkastelemaan mua, ja mä kuulemma nukun tosi sikeästi, että mä en herää siihen hänen niin kuin hyppimiseen, ja hän sanoi yksi yö, että hän niin kuin, koska siis hänen vuorokausirytmi on toisenlainen kuin mulla, että hän tulee niin kuin nukkumaan eri aikaan kuin minä, niin hän sanoi, että hän niin kuin tuli availee kaappeja täällä huoneessa, ja mä en herännyt siihen. Ja että mä nukun niin kuin pitkään, että mä olen eilen, niin nousin vasta 12 jälkeen päivällä, koska mä en vaan jaksanut nousta ylös. Mä olin niin väsynyt, että mä en vaan niin kuin päässyt sängystä ylös, että mulla ei ollut voimaa nousta ylös, mä olin niin väsynyt. Ja sit koko päivän mä niin kuin haahuilin ihan semmosena zombina. Ja niin kuin tuntui, että niin kuin mun niin kuin voima vaan katosi mun kehosta. Ja sitten välillä taas mulla on niin kuin henkisesti tosi huonoja päiviä. Et on tietyt aiheet ja tietyt asiat, jotka triggeröi mua niin pahasti, että niin kuin ne laukaisee voimakkaita psyykkisiä reaktioita. Et yksi toinen kaveri sanoi, että kuulostaa, että mulla olisi posttraumaattinen stressioireyhtymä, mikä varmaan onkin. Koska kuulemma sellaisille ihmisille, keillä on posttraumaattinen stressioireyhtymä, että kuulemma just viime sodan aikaan, siis maailmansotien aikaan kuulemma oli sellaisia ihmisiä, ketkä saattaa niin kun olla elämässään sillä ihan normaaleja, että ne saattaa niin kun pysty käymään töissä, niin kuin minäkin olen käynyt. Mä oon niin kun käynyt koulua, mä oon käynyt töissä. Mä kykenin ihmissuhteisiin, mä kykenen tapaamaan uusia ihmisiä, mä kykenen luomaan uusia ihmissuhteita, mä kykenen ylläpitämään vanhoja. Mut sitten tulee joku tietty triggeri, niin sit mä sekoon. Niin kaveri kertoo, että kuulemma tää olisi niinku nimenomaan posttraumaattisen stressioireyhtymän oire. Ja sitä on nyt yritetty, tai näitä psyykkisiä juttuja on nyt sit yritetty tässä kuukausia hoitaa terapiassa. Mut kun ne ei vaan mene pois. Ja mulla on semmosia päiviä, jolloin musta tuntuu, että mä en vaan selviä. Että kaikki se kipu on niin suurta, että mä en kestä elää sen kanssa. Ja ainoa tie ulos siitä kivusta on kuolema. Mä kerroin mun aiemmalla videolla siitä, että syy, että miksi mä tulin. Että se syy, että miksi mä tulin mun kasvoilla esiin, siis omilla kasvoilla esiin näiden asioiden kanssa juuri silloin, kun mä tulin, johtui siitä, että mä olin silloin todella pimeässä paikassa. Ja musta tuntui, että maailmassa ei ole mulle enää mitään. Että se oli mun niin kuin, se oli omanlaisensa kamikatse. Että miksi mä tulin just silloin. Koska musta tuntui siltä, että mä haluun, että mä niin kuin todistan, että mä oon totta, niin on viimeinen asia, jonka mä teen ennen kuin mä lähden täältä. Koska mä ajattelin, että se ehkä saattaisi herätellä massoja, mutta myöskin päättäjiä ja lääkäreitä. Ja se oli tietoinen riski, jonka mä otin. Mä tiesin, että tulemalla omilla kasvoilla tällainen, niin mä todennäköisesti torpedoin mun koko työuran. Ja mä todennäköisesti tuhoan todella paljon niin kun ihmissuhteita, koska mulla on semmosia tuttuja, ketkä ei ole mun kanssa samaa mieltä näistä transasioista. Ja
mä tiesin, että mulle todennäköisesti tulee hirveät kasat paskaa niskaan tästä hyvästä. Ja se oli kaikki tietoinen riski, jonka mä halusin ottaa, koska musta tuntuu, että mun on pakko tehdä se. Mun on pakko tehdä se kamikatse. Ja mä halusin tehdä se. Ja musta tuntui siltä, että mulle ei ole elämässä enää yhtään mitään. Että mä oon niin arvoton, että mun kanssa ei halua olla enää koskaan kukaan. Mä en enää kykene töihin samalla tavalla kuin mitä mä oon joskus kyhennyt. Et musta tuntuu, että mun työkyky on pysyvästi todella pahasti alentunut. Se on kanssa yksi syy, että minkä takia mä oon tehnyt aika radikaaleja ratkaisuja mun elämässä niin kuin viime vuosina. Mulla ei tällä hetkellä ole ollenkaan asuntoa. Et mä ostin pakettiauton ja rupesin remppaamaan siitä sellaista niin kuin minikokoista asuntoa. Ja tälläkin hetkellä mä oon kaverin kämpässä, koska mä oon niin kuin varautunut semmoiseen elämään, että niin kuin mä selviin tosi vähällä rahalla. Ja asunto on aina ollut mulle niin kuin kaikista suurin yksittäinen kuluerä. Kaikista suurin stressin aihe, se pelko siitä, että niin kun mä jään asunnottomaksi, niin nyt kun mä oon jo valmiiksi niin kun asunnoton, niin mua ei niin kun pelota enää samalla tavalla. Mä en tarvi enää rahaa samalla tavalla kuin mitä mä tarviisin niin kun asunnon ylläpitämiseen. Ja mä luovuin melkein kaikesta mun omaisuudesta jo pari vuotta sitten. Mä myin niin kun 95% mun koko omaisuudesta ja mitä enemmän aikaa kuluu, niin mä koko ajan luovun enemmän ja enemmän mun omaisuudesta. Ja se on just sitä, koska musta tuntuu, että mun työkyky on niin pahasti alentunut kaikkien näiden asioiden takia, että mulla on myös niin kuin rasitusvamma jalassa. Ja sekään ei vaan niin kuin ota parantuakseen. Että mulla on paljon siis myös fyysisiä oireita. Että niin kuin mä sanoin, että musta tuntuu, että mä oon niin kuin jollakin tosi syvällä tasolla sairas. Muistakin syistä kuin vain niin kuin tästä niin kuin transjutuista, mutta transhommat on niin kuin pahentanut kaikkea. Koska nämä hoidot on niin radikaaleja ja niin kokonaisvaltaisia, että ne on niin kuin paskonut mun kehosta jotakin niin kuin tosi, tosi, tosi pahasti. Eli tässä kohtaa on niin kuin hoidettu asioita jo kuukausia. Ja mä en vaan niin kuin parane. En fyysisesti, enkä psyykkisesti. Ja musta vaan tuntuu, että mulla on semmosia päiviä, jolloin musta tuntuu, että mä en selviä. Ja nyt niin kun viime aikoina ainoa asia, mikä on oikeesti auttanut mua sen kaikista pahimman ja syvimmän kuilun niin kun pois sieltä, oli katsojien kommentit. Mistä mä tein ihan erikseen videon tossa aiemmin. Se on niin kuin suurin yksittäinen asia, joka on auttanut mua. Mutta nämä fyysiset jutut on semmosia, että näihin ei auta mikään. Että mä oon rikki. Mun keho on rikki. Sitä ei voi korjata. Mä oon saanut siitä mun edellisestä videosta, jolla mä nyt kerroin näistä mun kaikista fyysisistä oireista ja tämmöisistä, missä mä kans vollotin, niin siitä on netissä ollut tosi paljon pahoja kommentteja. Ihmiset on arvostellut mua siitä, miten mä niin kun teen tämmöisiä huomiohuorausitkuvideoita. Mut kun tää on, mä en hae näillä mitään niin kun huomiota itselleni, vaan tälle asialle. Mä en koskaan ole odottanut huomiota keneltäkään. Ja sen takia, juuri sen takia kaikki nämä monet positiiviset kommentit niin yllätti mut niin täysin, koska mä odotin pelkkää paskaa. Ja mä en niin kun hae millään jutuilla, mitä mä teen, niin huomiota itselleni persoonana, vaan tälle asialle. Ja
se syy, miksi mä haluan näyttää myös tämmöisiä tosi ikäviä videoita, on se, koska mä yritän niin kuin, tai että siis nämä on niin kuin osa tätä tarinaa, nämä on niin kuin osa tätä asiaa, jota mä yritän niin kuin tuoda esille. Ja mä niin kuin haluan näyttää että niin kuin tämmöisenkin puolen. Että niin kuin mun koko blogin ja mun koko kanavan idea on ollut näyttää, että tämä transaihe ei ole pelkkää glitteriä ja sateenkaaria ja kivaa, ja, vaan että tämä on ihan helvetin paskaa. Että et niin kuin oikea transsukupuolisuus, siis oikea dysforia, ja niin on ihan helvetin paskaa. Ja mä sanon nimenomaan oikea, koska tosi monet sellaiset ihmiset, ketkä nykyään sanoo, että he on trans, niin se he ei oikeasti ole trans. He ei ole niin kuin sen sanan oikeassa varsinaisessa merkityksessä trans, vaan nykykeskustelussa niin kuin koko transsukupuolisuus on niin kuin uudelleen määritelty joksikin niin kuin ihan muuksi kuin mitä se oikeastaan edes on. Mutta se, että termejä uudelleen määritellään, niin se ei tee niin kuin olemattomaksi tai tekemättömäksi sitä oikeaa ilmiötä. Ja siis oikea kehodysforia ja oikea transkokemus on erittäin vakava asia. En mä ryhtynyt näihin hoitoihin, vaan koska mä vaan niin kuin yksi päivä keksin, että mä haluan niihin. Mä lähdin niihin, koska mä kärsin ihan hirveästi. Ja mä uskoin, että ne on se, mikä auttaa mua. Mä uskoin, että ne on se asia, joka pelastaa mut. Mut silti mä oon nyt tässä. Ja teistä kuka tahansa voi päätyä tähän, mihin mä päädyin. Ja mä halusin näillä videoilla herätellä ihmisiä. Myös siis tuolla niin kuin terveydenhuolto ja niin kuin päättäjätasolla. Tää on ihan helvetin paskaa. Teistä kukaan ei halua tähän. Joten miettikää sitä, mitä mä sanon näillä videoilla. Ei mun takia, vaan itsenne takia. Ja kaikkien noiden muidenkin ihmisten. Erityisesti noiden nuorten takia. Et mä just kävin viime viikonloppuna Helsinki Pridella. Ja mä olin yllättynyt siitä, että miten paljon siellä oli ihan pentuja. Siis niinku teinejä. Tosi tosi nuoria teinejä. Ja ne meni siellä sateenkaariliput selässään kuin jotkut viitat. Ja mulle tuli pakostikin semmonen fiilis, että tää on niinku uusi teinigootti. Tää on uusi punk. Et siinä missä mun aikaan oli teinigootteja tai jotain cosplay-teinejä ja aiemmin oli jotain punkkareita, niin nyt on sitten mun sukupuolisia ja transsukupuolisia ja tämmösiä. Että tää on, niin kuin, tää on uusi muoti-ilmiö. Ja tää on hirveän vaarallinen muoti-ilmiö, koska se johtaa niin kuin peruuttamattomaan kehon muokkaukseen. Ja mä oon nähnyt sitä, että niin kuin Että siis on olemassa nyt nykykeskustelussa myös tämmöiset niin kuin hoitoa tarvitsemattomat transihmiset, mutta siis ei ole olemassa hoitoa tarvitsemattomia transihmisiä. Se on jotain muuta kuin transihmisiä. Niin, mutta mä oon nähnyt myös, että miten keskustelussa tulee jatkuvasti esille semmoinenkin, että niin kuin ihmiset jotenkin ajattelee, että nyt kun mä koen jotain tämmöistä sukupuolihämmennystä, niin kuin mun täytyy mennä hoitoihin. Että niin kuin joka ikinen ihminen, joka kokee jotain sukupuolihämmennystä, niin kuin hän tarvitsee hoitoja. Ja, mutta kun ei. Että kuinka monella näistä ihmisistä niin ne tarvitsisi vaan jotain niin kuin toisenlaista näkökulmaa tai terapiaa tai jotain tällaista. Että siis teiniyteen niin kuin kuuluu identiteettipallohukkaisuus, että niin kuin älkää hemmetti niin kuin vetäkö tästä nyt jotain tämmöisiä tosi suuria johtopäätöksiä. Se, että ihminen on teini, niin siihen niin kuin kuuluu asioita. Tämä on niin kuin ihan hullu maailman aika, että nyt näköjään kun on niin kuin hämärretty se, että mikä on miehen ja naisen ero, niin nyt on myös hämärretty se, että mikä on lapsen ja aikuisen ero. No mut joo, ei kai mulla muuta. Halusin nyt vaan tulla taas kertomaan niin kuin aidoista fiiliksistä. Ja mä aina yllätyn sitä, että miten raskasta tää niin kuin mullakin on. Et mä nyt ajattelin, että mä olisin pystynyt nääkin asiat
sanomaan sillä tosi rauhallisesti ja objektiivisesti, mutta ei nyt sitten pystynytkään. Tämä on aina ihan hirveän vaikeaa, ihan hirveän raskasta. Ja mä aina yllätyn sitä itsekin, että miten vaikeita nämä mulle on, koska mulla aina välillä on oikeasti hyviä päiviä. Mulla on niin kuin oikeasti niin kuin myös hyviä asioita, mutta sitten taas tulee jotain, mikä muistuttaa mua siitä, että miten asiat ei todellakaan olekaan hyvin. Että mä oon niinku semmosessa ikuisessa suossa, ikuisessa limbossa, josta mä en pääse pois. No, hyvää